Joo, tässä taas. No, tuolla, no, Aasian suunnalla. Pakistan on vähän huonossa tilanteessa. Se on onnistunut sössimään vähän asiansa niin ulkoisesti kuin sisäisesti kohtalaisella tasolla. Viimeksi mähän puhuin siitä, miten ammattimaista lentoliikenteestä niin kolmannes lentäjistä oli tehnyt väärennetyllä lupakirjalla yritti lentää. Ja puhuu pandemiasta samaan aikaan, kun piti laskeutua, ja no, se meni sitten vähän pipariksi, ja hemmetinmoinen määrä ihmisiä maksoi sitä hengellä. Mutta siinä on vähän pahempiakin ongelmia tässä vaiheessa, usko täällä. Hemmetinmoinen velkamäärä, jonka Pakistan on onnistunut keräämään. Ja se on onnistunut sellaisen määrän vihollisia tekemään, koska, no, se, että horjuttaa Afganistani ja lähialueita yleensäkin, sallimalla tietynlaista huumekauppaa ja tietynlaisia islamisteja, joita se yrittää usuttaa Intian kimppuun ja no, muuallakin maassa ja suojelee tietyllä tavalla. Oli siinä nämä iskut, millä Osama Bin Laden saatiin niin, ja muita vastaavia, niin tehty amerikkalaisten toimesta ja muidenkin suostumuksella varmaan ilman, että ne kertoo Pakistanille, mitä on tapahtumassa, koska ne ei luota siihen. Ja hyvästä syystä. Trumpikin kai leikkasi niiden tukia ja muita vastaavia. Joten Pakistanille on tullut, että mitäs me tekee, että jostain tarvitaan rahaa. Ja nyt ainoa, joka auttaa, on Kiina. Mutta Kiina on vähän siitä vähän ikävä, että sillä on tiettyjä ehtoja, joita se haluaa noudattavaan Kiinakin. Ei sen puolelta diktatuuri tai joku ihmisoikeuksien loukkaus tai korruptio niin kuin vaivaisi Kiinaa. No, sehän tekee niitä itsekin, joten minkä takia vaivaisi. Joo, mutta siinä se rupeaa vähän ärsyntymään, jos ne käy sen omia etuja vastaan. Se on niin kuin, mitä Pakistanin täytyy oikeasti varoa sinänsä. Kiinahan on niin kuin, tämän Kiina-Pakistanin economic corridor niin kuin, tehnyt, että sillä on tiettyjä käytäviä, jotka johon Kiina investoi ja rakentaa sinänsä. Tosin se tuo omat rakentajat ja oman väkensä. Ja se odottaa, että Pakistan pitää loitolla kaikki muut, niin kuin no, yleensä islamistit ja sitten myös ärsyntyneet pakistanilaiset, jotka huomaa, että hei, Kiinahan ottaa meidän työpaikat ja muut vastaava. Kuulostaa kuin tutulta. Ja tässä vaiheessa, että ne pitää niitä pois sinänsä. Ja sitten on myös siinä, että se haluaa vähän, että Pakistan myös menee vähän kiusaamaan Intiaa tässä vaiheessa. Tosin se alkaa olla jo vähän riskialttiimpaa tietyllä väärin, niin kuin on puhunut, koska Intia on päättänyt nyt pistää kovempaa vastaan, että alkaa olla vähän Pakistaninkin kimpussa vähän kovemmilla, niin kuin se Kashmir-alue, joka se otti haltuun. Yllättävää, ettei siitä ole kuullut. No, Intiakaan pitää sitä hiljaisena sinänsä. Ja tekee vähän niin kuin Kiinakin tekee, eli siirtää omaa valtaväestöä alueelle, että ne syrjäyttää sen paikallisen väestön. Joo, sehän on hauska taktiikka. Mutta historia on todistanut, että se toimii jossain määrin. Mutta Pakistanin tapauksessa, niin kuin sanoin, että Kiina on pistänyt no, miljardeja siihen Pakistanin no, siihen omiin etuihinsa, kun se rakentaa niitä no, infraa ja muita, se vyö- ja tieprojekti, mikä se tekee, jolla se houkuttelee myös kansoja ja eri maita ja johtajia velkaloukkuihin sinänsä. Joo, ja Pakistanilla ei oikeastaan ollut valinnanvaraa, sen oli pakko ottaa. Ja sen takia se hyväksyy niin kuin ne omat laivastotukikohdat ja muuta vastaavaa, mitä Kiina rakentaa sinne. Mutta se vähän vaikeutuu kyllä se koko ajan sen Kiinankin tekemiset, koska no, Pakistanissa on hemmetisesti korruptiota ja muita vastaavaa. Ja siinä on se ongelma, koska Kiina oikeasti sortaa niin kuin islamistivähemmistöä ja oikeasti pistää niitä uudelleenkoulutusleirille ja muita, että ne luopuisi uskonnosta tai muista. Tässä on, mä muistan jotain podcasteja kuunnellen, jossa ne islamilaiset maissa olevat tilanne, ne on alkanut huomata, että niin, Kiinakin sortaa meitä, että se ei ole ainoa vihollisemme, ei ole länsimaat ja muut vastaavat. Ja tässä on niinku niiden johtajille sit pieni ongelma, koska ne tarvii Kiinan rahoitusta. No, länsimaiden tarvisi länsimaidenkin rahoitusta jossain vaiheessa, mutta ne on jossain määrin oppinut länsimaiden kanssa toimimaan sanomalla toista. Mutta Kiinan kanssa se on vähän erilainen, kun se on diktatuuri. Se voi pistää painetta vähän eri tavalla. Ja siellä ne johtajat säilyy yleensä vallassa vaalikauden loppuun asti. Ja paljon pidemmälle. Koska demokratiassa aina voidaan vaihtaa ja politiikka voi muuttua, koska ne haluaa yrittää uudestaan. Kiina ei toimi niin. Ja Pakistanilla on tässä se ongelma.
että sen on saatava Kiinalta raha, mutta sen on toteuttava Kiinan tavoitteita ja pyrkimyksiä, mitä se haluaa. Ja siitä ei välttämättä kovin paljon tavallinen väestö tykkää, puhumattakaan islamista, se näki on ruvennut vähän inhoamaan Kiinaa, mutta Pakistan pitää vaan niitä islamisteja itsellään, jotka se uskoo hallitsevansa. Yleensä ne aina karkaa vähän hallinnasta, mutta silloin ne on aika lopettaa niin sanotusti. Joo, kai niinku hulluja koiria sinänsä, kertoo kai arvosta, mitä se yleensä pitää niillä ihmisillä. Mutta tämä on niinku sen ongelma tässä vaiheessa. Mutta Intiakin on huomannut tämän saman jutun, ja se oikeasti pistää kovempaa niinku sille Pakistanille ja myös Kiinalle. Siellähän ne on kahakoinut jo vähän useamminkin, niin kuin kerroin siitä viimeksi, mitä Intia ja Pakistan siirtyi käyttämään vähän luolamiesmeiningillä, kivillä, nuijilla ja muilla vastaavilla, tosin vähän inspiroiduilla malleilla, niin kuin nykyaikainen naulamailla ja muita vastaavia, joilla ne vähän selvitteli sillä Himalajan pimeydessä yössä ja kylmässä yössä vähän välejä kymmenittäin menehti luultavasti, no, kaiken muun lisäksi. Tämä on aika hauska tilanne sinänsä. Ja tämä on se tilanne, missä Pakistan on nyt huomaa itsensä olevan. Intia ja Kiinan välissä. Se yrittää jossain määrin Intiaa vastaan, mutta Kiinakin haluaa siltä jotain. Ei ehkä maata sillä tavalla, mutta vaikutusvaltaa ja muuta paikallisesti. Ja tämä tulee olemaan hyvin ikävä tilanne Pakistanille, koska sen velkaloukku kiristyy koko ajan sen ympärillä. Ja sillä ainoa liittolainen on se Kiina, joka haluaa palveluksia siltä. Joo, koetapa siinä sitten esittää niinku ylpeä ja mahtavaa maata. Puhtauden maata itse asiassa, kun joudut olemaan vasalle Kiinan kommunistiselle puolueelle, joka on Jumalan vihaaja tai muita vastaavaa, vääräuskonen tai Jumalan kieltäjä tai muita vastaavaa. Niin se voi olla jossain vaiheessa alkaa vähän vaikeutua tämän sopimuksen myyminen kansalle, tai ainakin islamisteille, jos siinä vaiheessa, kun ne yleensä päättää, että nyt on aika heittää hallinto pois. Ja siitä tuleva sotku voi olla sen mukainen. No, mutta toistaiseksi Kiina niin kuin antaa sille rahaa, koska se katsoo, että sen hyödyt, mitkä se saa, on suuremmat. Ja Pakistanin armeija, tai no, kuka sitä nyt eliitti nyt hallitsee, joka pyrkii pitämään ne kaikki islamistit kurissa tai muuta. Mutta mitä tapahtuu, jos homma vähän leimahtaa Intian kanssa tai sisäisesti? Yleensä siinä vaiheessa hommasta tulee sotkusta. Ja yleensä pahimpi on silloin, jos se hallitseva järjestelmä häviää sodan. Silloin se on heikentynyt ja kaikki lähtee kaatamaan sitä, kun ne haluaa itse olla se, jotka hallitsee. Ja siinä vaiheessa hommasta tulee hemmetin sotkusta. Tässä kaikki. Jatko.